No niin, hyvää lauantai-iltaa kaikki. Siellä ruudun toisella puolella oli, että on taas aika jatkaa Duke Nukemia. Tosiaan viime kerralla mulla meni niin herrot, mä en oikeesti jaksanut miettiä, missä on se viimeinen. Tää se kortti mie päästään helvettiin täältä. Mutta nyt mä tiedän missä se on, mulla oli pakko cheatata ja käydä kattoo se jostain menoo. Mulla olis muuten mennyt hermot tähän. Elikkä se on tänne kun mennään, niin se on tällä jätkällä, tällä robotilla mikä tässä on. Tuhoudun nyt. Let's rock. Noni. Noni. Helppoa se on, kun se osaa, mutta... Niin. Kun ei osaa, niin ei osaa. Anyway, päästään pois täältä, niin tulee bossi. Näillä HP:llä. No, ehkä mä selviydyn. No, kokeillaan. Jipi. You've meddled in my factory long enough. This will take care of you once and for all. Hi. Aika yksinkertainen tämmönen pomo. Ollaan tosta turhaa. Ei! Mä oon, jos ois kuollu sinne, niin... Okei. Jatketaan eteenpäin. Tuossa on mennyt aika paljon. I need to get inside Morphix's taker. Find out where all this glop is going. Okei, päästiin pois sieltä ihanasta tunnelista. Mä tykkään noin vähän olla ulkoa. Moi. Täällä on paipei, kiitti. Onks täällä mitään? Aha, vedestäkin meni. Okei. Siinä suen. I could use some new boots. Yeah. The other white meat. Hey, hey. Ei niinku leimimmäs kohtaa voin olla toivoa. Perhe. Hyppää sinne! Ei! Älä! Pitääks tänne mennä? Käy vielä kuitenkin tsekkaa tää. Sinne ei jäänyt mitään semmoista mitä mä haluaisin. Mä ootin varmaan muuttumaan. No, sitten ei oo muuta tiedä. Voisko käyttää tota... My gun's bigger than yours. Who needs a fly swatter? Noin. Pois. Kiitos. Tehdään valmiiks. Noin meni hyppäisestä se. Jaa. Ei tästä hyödy varmaan mitenkään. Toista. Tää on tuonne rotta.
hakemaan täältä kaikki tavarat. Sitten ei jää mitään tänne matkan varrelle, koska sit se on niin apua. Se on jäämistä. Joo, sulla on pannut loppu, sulla ei ole life eikä mitään. Yritä selvitä. Take care. Wifi messi. Ottaa sen näköisesti alas. No mä oon tota ihmettelen miten tonne pääsee. Ah no. Niin. Siihen tarvitaankin tämmönen. Pääseekö tonne? Hetkinen, tässä on toi. Say hello to my little friend. Eiks on mun life? Okay. Joo, niin tota... pääsikö tätä katsi? Voiko sitä joku blokki? Jep, silta ylhäällä. No. Ainakin voi tarkistaa, että mitä ei jäänyt. Täältä löydettiin tyysikäs. Mä niin täytyy päässyt kyllä. Perma! Mitä pitää tehdä sitten? Tänne? Ei. Tänne mennä? Ei. Täälläkään ei ollut mitään. Tässä on. Onneksi niinku yhtä näyttääkin semmos mitä vois painaa. Toi näyttää siltä, että ois niinku maalattu tohon noin sitä. Se vaan tommonen niinku grafiikka mikä on siinä, että sitä ei voi käyttää. No, niin tai näin. Niin tai näin, nyt se kuitenkin saatiin selvi. Tästä jatkamaan. Progressed. Ninja. Miten tästä myös päästä? On tossa enää tuolla varmaan. Onpas tyhjän näköinen alue. Täällä nyt ei tosiaan hirveesti oo mitään. Mistä täällä on hirveä? Kontteja vaan hirveesti. Tavallisesti oudossa random parts. Tuo on nuke sen mä haluaisin. That's gonna leave a mark. Siinä on vastaus kysymykseen. Ai, minä kaikki teissä. Kiitos, mitä se näyttää. Okei, täällä varmaan pitää jatkaa. Sinne. Täällä on toisen nuken. Okei, tänne kanssa päästä. No, meni meidän jatkaa. Toiset puolella ollaan nukeni. Saadaan sekin messiin. Applaus off! Jaa! Noin. Ei, mitä se teki? Pyörittiinkö me sieltä? Aha, päästään tonne. Ennen kuin meidät on tultu rikkoa, niin tällä paikalla.
time to fumigate. No. Ooh, that's gonna leave a mark. Clean up on aisle 4. No. Piste. No niin, pois siitä. Lima. Siellä on nuke. Se on näköinen.